Hei! Tällä videolla esittelemme Kelan etuuksia ja palveluita. Video on suunnattu erityisesti vankilassa oleville. Videon kautta haluamme tuoda esille niitä asioita, joita vankilassa olevan on hyvä pohtia ja ottaa huomioon Kelan etuuksia hakiessa. Haluamme myös tuoda esille Kelan mahdollisuuksia tarjota tukea ja palveluita vapautumisen jälkeistä elämää ajatellen. Videon sisältönä on tietoa huomioitavista asioista ennen vankeutta, vankeuden aikana sekä vapautumisen lähestyessä. Lisäksi videolla on ohjeita, miten hoidat Kela-asiat kuntoon sekä hyödyllistä tietoa Kelan etuuksista. Vankeusaika on poikkeuksellinen ajanjakso elämässä. Vankeusaika voi kuitenkin olla mahdollisuus muutokseen. Pyydä apua ja ota sitä vastaan. Kannattaa pohtia haasteita omassa elämässä ja miettiä, millaista muutosta elämääsi haluaisit. Vankilan henkilökunnalta saat apua siihen, mistä voit juuri sinun tilanteessasi saada apua ja tukea. On paljon eri toimijoita, joiden kautta on saatavilla erilaisia palveluita apuksi ja tueksi omaan tilanteeseen. Vankila, jossa olet, on ensimmäinen taho, jonka tukimahdollisuudet kannattaa hyödyntää. Sen lisäksi hyödyllisiä toimijoita voivat olla päihdepalvelut, kunnan sosiaalitoimi, Kela, työ- ja elinkeinopalvelut eli TE-palvelut, oppilaitokset, terveydenhuolto sekä useat eri järjestöt, joita toimii ympäri Suomea. Haluamme tuoda esille muutamia asioita, jotka on syytä hoitaa ennen vankeutta. Vankilaan joutuminen voi vaikuttaa moniin asioihin omassa ja perheenjäsenten elämässä. Tilanteeseen sopeutuminen saattaa olla suuri haaste ja monenlainen tuki voi tulla tarpeeseen. Muista siis, että tukea on saatavissa. Sinun pitää ilmoittaa Kelaan vankeuden alkamisajankohta, jos saat Kelan etuuksia. Viimeistään tuomion alkaessa pyydä vankilaa ilmoittamaan vankeusaikasi Kelaan. Pyydä Kelaa tarkistamaan, onko vankeudella vaikutusta etuuksiin. Muista, että vankilassaolo voi vaikuttaa myös perheenjäsenten saamiin tukiin. On tärkeää ilmoittaa vankeusrangaistuksen alkamisesta Kelaan, jotta vankeuden vaikutus sinulle maksettaviin Kelan etuuksiin voidaan tarkistaa. Hoitamattomat etuusasiat saattavat myöhemmin hankaloittaa Kelan tukien saamista. Mikäli sinulla on puoliso tai lapsia, hoida Kelan etuusasiat kuntoon myös heidän osaltaan. Irtisano asuntosi vuokra- ja sähkösopimus, jos asuntoa ei ole tarkoitus pitää vankeuden aikana. Mikäli haluat säilyttää asuntosi vankeusaikana, selvitä, voitko saada Kelasta tukea asumiskustannuksiin. Ota yhteyttä Kelaan, jos olet epävarma, miten etuuksien osalta pitää toimia. Osoitetietoja on hyvä myös miettiä. Mikä on nykyinen postiosoitteesi ja saatko postit tästä osoitteesta tietoosi myös vankeusaikana? Tee tarvittaessa osoitteen muutos. Postitusosoitteeksi voit ilmoittaa esimerkiksi vankilan osoitteen. Halutessasi voit myös valtuuttaa jonkun toisen henkilön hoitamaan Kela-asioitasi vankeuden aikana. Valtuutus tehdään antamalla kirjallinen valtakirja Kelaan. Valtakirjalla määrittelet, kenet valtuutat hoitamaan etuusasioitasi. Muista myös peruuttaa vanhat valtakirjat, joiden et enää halua olevan voimassa. Tarkista, onko sinulla verkkopankkitunnuksia ja ovatko ne tallessa. Varmista, että kukaan toinen ei voi käyttää verkkopankkitunnuksiasi. Se ei ole sallittua, vaikka olisit antanut valtakirjan asioiden hoitoon jollekin. Verkkopankkitunnuksiin liittyy väärinkäytöksen riski, koska niiden avulla on mahdollista päästä tunnusten haltijan nimissä moniin eri palveluihin. Seuraavaksi muutamien etuuksien osalta tietoa, miten vankeus niihin vaikuttaa. Jos olet saanut toimeentulotukea, on se tarkistettava vankilaan joutumisesta alkaen, koska toimeentulotuessa huomioitavat tulot ja menot muuttuvat vankeusaikana. Yleinen asumistuki pitää myös yleensä tarkistaa vankilaan joutumisen vuoksi. Esimerkiksi yksin asuvalle yleistä asumistukea maksetaan 6 kuukauden ajalta, jos asumismenoja vankilassaolon aikana edelleen on.
Jos siis saat yleistä asumistukea, ota yhteys Kelaan ja selvitä, jatkuuko oikeus yleiseen asumistukeen vankeusaikana ja pitääkö asumistuki tarkistaa. Työttömyysturvaan ei yleensä ole oikeutta vankeusaikana. Jos sinulle on myönnettynä Kelan kuntoutus, oikeus siihen saattaa säilyä, sillä vankeus ei ole välttämättä este kuntoutukselle. Kuntoutuksen jatkuminen vankeusaikana vaatii kuitenkin aina tapauskohtaista selvittelyä vankilan kanssa. Kuntoutusrahaan ei kuitenkaan yleensä ole oikeutta vankeusaikana. Eläke- ja vammaisetuksien sekä eläkesaajan asumistuen maksu keskeytetään pääsääntöisesti ehdottoman vankeusrangaistuksen alkamista seuraavan 4. kuun alusta lukien. Tilanne keskeyttämisen suhteen voi olla eri, jos ehdotonta vankeusrangaistusta on edeltänyt tutkintavankeusaika. Sinun velvollisuutesi on kertoa vankilassa, mikäli saat jotain etuutta Kelasta. Kun olet ilmoittanut rikosseuraamuslaitokselle etuksistasi, on rikosseuraamuslaitos tämän jälkeen velvollinen ilmoittamaan vankilaan joutumisestasi Kelaan. Seuraavaksi tuomme esille asioita, joita kannattaa hoitaa vankeuden aikana. Jos et ole vielä ilmoittanut vankilassaolosta Kelaan ja saat jotain Kelan etuuksia, tee se viimeistään vankilassa ollessasi. Muistathan ilmoittaa vankilassaolosta myös hakemuksessasi, jos haet jotain etuutta Kelasta vankeusaikana. Omaa tilannetta kannattaa selvitellä aktiivisesti jo vankeusaikana ja suunnitella tulevaa. Voit pyytää apua vankilan työntekijöiltä. Pohdi myös terveydentilasi. Kysy tarvittaessa mahdollisuutta terveydentilan ja toimintakyvyn selvittämiseen vankiterveydenhuollon kautta. Muista huolehtia osoitetiedot kuntoon. Varmista, että saat tärkeät postitietoosi. Muuta tarvittaessa postitusosoitteeksi vankilan osoite ja ilmoita osoite myös laskuttajille. Jos sinulla on pakollisia kustannuksia vankeusaikana, joita et saa omilla tuloilla hoidettua, voit selvittää tukimahdollisuutta Kelasta. Muista kuitenkin, että vankila vastaa vangin toimeentulosta, eli perushuollosta, ruokahuollosta ja vankeusajan asumisesta, ja näihin menoihin tukea ei ole mahdollista saada. Sitten muutamia huomioita, kun vapautuminen lähestyy. Vapautumiseen kannattaa valmistautua. Pohdi, mitä haluat tehdä vapautumisen jälkeen. Onko tavoitteenasi päästä työelämään, opiskelemaan vai tarvitsetko kuntoutusta? Apua tulevaisuuden suunnitteluun saat esimerkiksi vankilan työntekijöiltä. Missä sinun on tarkoitus asua vapautumisen jälkeen? Mikäli sinulla ei ole asuntoa, hae asuntoa ajoissa. Pyydä tarvittaessa apua vankilasta tai kotikuntasi sosiaalitoimesta. Onko sinulla tuloja tiedossa vapautumisen jälkeiselle ajalle? Hae Kelan etuuksia ajoissa. Mikäli sinulla ei ole voimassa olevaa henkilöllisyystodistusta tai siviilitiliä tai pääsy omalle siviilitilille on estynyt, hoida nämä asiat kuntoon ennen vapautumista. Myös yhteystiedot on tärkeää pitää ajan tasalla. Muista päivittää niitä myös vapautumisen jälkeen. Kun vapaudut, sinulla voi olla mahdollisuus saada Kelasta elämäntilanteeseesi sopivia etuuksia. Tässä mainintoja muutamista etuuksista. Toimeentulotuki on viimesijainen etuus, jota voi saada, jos ei ole riittävästi muita tuloja. Asumisen turvaamiseksi voidaan vuokran osuus maksaa suoraan vuokraantajalle, mikäli toimeentulotukioikeus syntyy. Toimeentulotukea voit hakea myös vuokravakuuteen. Yleistä asumistukea voit hakea asumiskustannuksiin. Myös asumistuki voidaan maksaa suoraan vuokraantajalle asumisen turvaamiseksi. Jos olet työtön etkä kuulu työttömyyskassaan, voit hakea työttömyysturvaa Kelasta. Muista huolehtia työnhakukuntoon TE-palveluihin. Kuntoutuksen mahdollisuuksia voit selvittää, jos tarvitset tukea opintoihin ja työelämään palaamisessa tai elämänhallintaan sekä sairauden tai vamman kanssa arjessa selviytymiseen. Eläke-etuuksia voit hakea iän, työkyvyttömyyden tai omaisen kuoleman vuoksi toimeentulon turvaamiseksi. Vankeuden vuoksi keskeytettyjen eläke-etuuksien maksuja jatketaan vapautumista seuraavan kuukauden alusta lukien.
Vankilasta käsin voit tehdä hakemuksia ja hoitaa Kela-asioita monella eri tavalla. Jos sinulla on pankkitunnukset, mobiilivarmenne tai varmennekortti, verkkoasiointi hoituu oma Kelassa. Verkossa voit hoitaa lähes kaikki Kela-asiat. Kelan etäpalvelussa voit hoitaa asioitasi yhdessä vankilan työntekijän kanssa. Sen kautta saat neuvontaa ja hakemuksia voidaan tehdä suullisesti. Etäpalvelussa saat kuva- ja ääniyhteyden Kelan työntekijään. Kelan puhelinpalvelussa voit myös hakea Kelan etuuksia suullisesti ja sieltä saat tilanteesi mukaista neuvontaa. Etuuksia on mahdollista hakea myös paperilomakkeilla. Mikäli toimitat hakemuksen postin kautta, huomioi postinkulun viive. Erittäin tärkeää on tiedostaa, että hakemuksen käsittelyn yhteydessä Kela saattaa tarvita sinulta lisää tietoja. Jos emme voi olla yhteydessä suoraan sinuun, huomioithan seuraavat asiat. Ilmoita vankilan yhteyshenkilön nimi, puhelinnumero ja sähköpostiosoite, jolta voi tarvittaessa pyytää lisää tietoja. Anna samalla lupa olla yhteydessä yhteyshenkilöön, jos tarvitsemme sinulta lisää selvityksiä. Luvan voit kirjata hakemukseen omin sanoin tai antaa sen suullisesti Kelaan. Jos emme saa sinun yhteyttä, etkä ole ilmoittanut yhteyshenkilöä, käsittely viivästyy tai hakemus joudutaan jopa hylkäämään. Seuraavaksi kerromme hyödyllistä tietoa Kelan etuuksista. Toimeentulotuki on viimesijainen taloudellinen tuki. Siihen on oikeus, jos ei ole riittävästi muita tuloja. Jokaisella on velvollisuus oman kykynsä mukaan pitää huolta itsestään ja omasta elatuksestaan. Ennen kuin turvaudut toimeentulotukeen, selvitä, onko sinulla oikeutta muihin etuuksiin. Toimeentulotuki koostuu perus-, täydentävästä ja ehkäisevästä toimeentulotuesta. Kela myöntää perustoimeentulotukea ja kunta täydentävää ja ehkäisevää toimeentulotukea. Toimeentulotuen tarvetta on syytä ennakoida. Toimeentulotuessa on 7 arkipäivän käsittelyaika, eli muista hakea sitä ajoissa ennen vapautumista. Kiireellinen toimeentulotuki tulee kysymykseen vain, jos on tapahtunut jotain sellaista, johon et ole voinut varautua. Seuraavaksi toimeentulotuen hakemiseen liittyviä ohjeita. Kelan jätettävällä toimeentulotukihakemuksella on mahdollista hakea myös täydentävää ja ehkäisevää toimeentulotukea. Tällöin Kela siirtää hakemuksen pyynnöstäsi kuntaan. Täydentävää toimeentulotukea on mahdollista hakea esimerkiksi huonekaluihin. Huolehdi hakemukseen myös tarvittavat liitteet. Toimeentulotukihakemukseen tarvitaan liitteeksi tiliote 2 edeltävältä kuukaudelta kaikista tileistäsi. Tiliote on virallinen todistus tilin saldosta ja tapahtumista. Siitä pitää käydä ilmi tilinumero, tilinomistajan tiedot, tilin tapahtumat sekä alku- ja loppusaldo. Tilitapahtumat ei ole riittävä selvitys. Jos et voi toimittaa siviilitilisi tiliotetta, anna esteen syystä sekä tilin saldosta ja tapahtumista oma vapaamuotoinen selvitys hakemuksessa. Vankilassa olevalta liitteeksi tarvitaan myös vankilan maksukortin tiliote 2 ajalta tai vankeuden alusta lukien, jos vankeus on kestänyt alle 2 kuukautta. Myös vankilan ansiokortti tai ansioerittely tarvitaan hakemuksen liitteeksi. Niistä ilmenee vankilan maksusuoritusten erittely. Perustoimeentulotukea on mahdollista hakea myös maksusitoumuksiin, esimerkiksi silmälasien tai välttämättömän henkilöllisyystodistuksen hankintaan. Maksusitoumuksen tarve pitää selvittää hakemuksessa omin sanoin. Selvityksestä pitää käydä ilmi, miksi tarvitset maksusitoumuksen. Tässä vielä kuvat tiliotteesta ja tilitapahtumista. Tiliote on virallinen todistus tilin saldosta ja tapahtumista, ja se tarvitaan toimeentulotukihakemuksen liitteeksi. Tilitapahtumat puolestaan ei ole riittävä selvitys tilistäsi.
Ilmoita hakemuksessa, mihin osoitteeseen päätökset postitetaan, esimerkiksi vankilaosoite. Ilmoita myös, mihin osoitteeseen maksusitoumukset postitetaan, jotta saat ne varmasti ja mahdollisimman nopeasti käyttöösi. Sinun kannattaa varmistaa, ehditkö saada postin vankilaan ennen vapautumistasi, vai olisiko sittenkin tarve postittaa maksusitoumus johonkin siviiliosoitteeseen. Vaihtoehtona voi olla postittaminen vaikka Kelan palvelupisteeseen tai toimittaa maksusitoumus suojatulla sähköpostilla vankilaan. Mikäli tarvitsemme hakemuksen käsittelemiseksi lisätietoja, ilmoita, voimmeko olla suoraan yhteydessä vankilan yhteyshenkilöön. Anna lupa hakemuksessa kirjoittamalla se hakemuksen vapaamuotoisesti. Lisäksi ilmoita yhteyshenkilön nimi, puhelinnumero ja sähköpostiosoite. Hakemuksessa on tärkeää ilmoittaa sellainen maksuosoite, jota voit käyttää. Vankilassa ollessa ja vapautumisen jälkeen käytettävissä oleva tilinumero voi olla eri. Vankilassa ollessa esimerkiksi vankilan maksukortti ja vapautumisen jälkeen siviilitili. Jos olet vapautumassa, ilmoita hakemuksessa myös osoitetietosi ja käytössä oleva puhelinnumerosi, jotta saamme sinun tarvittaessa yhteyden vapautumisesi jälkeen. Maksuosoitteen osalta sinun on hyvä tietää, että vankilasta vapautumispäivä on viimeinen päivä, jolloin Kelan etuuksia voidaan maksaa vankilan maksukortille. Eli vapautumispäivän jälkeen Kelan etuuksia ei sinne enää voida maksaa. Esimerkiksi, jos toimeentulotukipäätös annetaan vapautumispäivänä, raha tulee maksuun vasta 2 arkipäivän päästä, jolloin sitä ei enää voida vankilamaksukortille maksaa. Sinulla siis pitää olla siviilikäytössä oleva pankkitili. Jos sinulla ei ole pankkitiliä tai et voi käyttää sitä, kysy Kelasta mahdollisuutta saada prepaid-kortti. On tärkeää huomioida, että prepaid-kortin tarve pitää ennakoida. Prepaid-kortin tilaamiseen on varattava aikaa vähintään 1 viikko. Nyt kerromme asumiseen liittyviä asioita. Kela voi tukea asumista asumiskustannuksiin myönnettävillä etuuksilla. Niitä ovat muun muassa yleinen asumistuki, eläkkeensaajan asumistuki ja toimeentulotuki. Myös vankeusaikana voi olla oikeus asumisen tukiin, jos asumiskustannukset edelleen jatkuvat. Tuomion pituudella on vaikutus etuusoikeuden jatkumiseen. Mikäli sinun asumiskustannukset jatkuvat vankilassaolon aikana, ole Kelaan yhteydessä ja varmista tukimahdollisuus vankeusaikana. Asumiskustannuksiin liittyvät asiat kannattaa hoitaa kuntoon, koska maksamattomat vuokrat, sähkölaskut ja muut asumiskustannukset voivat haitata myöhempää asumista. Asunnon tai sähkösopimuksen saaminen voi hankaloitua. Jos sinulla ei ole asuntoa ennestään, kannattaa alkaa hakemaan asuntoa hyvissä ajoin ennen vapautumista. Kannattaa pyytää apua vankilan työntekijöiltä tai kunnan sosiaalitoimesta, jos vaarana on asunnottomuus vapautumisen jälkeen. Jos saat asuntotarjouksen, voit hakea perustoimeentulotukea vuokravakuuteen, ellet voi maksaa vakuutta itse. Jos joudut luopumaan asunnostasi vankeustuomion vuoksi, voit selvittää Kelasta tukimahdollisuutta irtaimiston varastointikustannuksiin. Kela voi myöntää vuokravakuuden osana perustoimeentulotukea. Vuokravakuutta voit hakea paperilomakkeella tai sähköisesti Oma Kela-palvelussa perustoimeentulotukihakemuksen yhteydessä. Tässä kuvassa on hakemuslomake vuokravakuuden hakemiselle. Mikäli teet hakemuksen sähköisesti Oma Kelassa, erillistä vuokravakuushakemusta ei tarvitse täyttää. Riittää, kun vastaat sähköisellä toimeentulotukihakemuksella oleviin vuokravakuutta koskeviin kysymyksiin. Ennen asunnon vuokraamista kannattaa selvittää Kelasta asuinpaikkakunnan hyväksyttävät kohtuulliset asumiskustannukset. Tämä on tärkeää, koska vuokravakuutta ei yleensä myönnetä, jos asumiskustannukset ylittävät Kelan määrittämät kohtuulliset asumiskustannukset. Jotta vuokravakuus voidaan myöntää, sinulla pitää olla oikeus perustoimeentulotukeen vuokravakuuden erääntymiskuukaudelle. Poikkeustilanteissa vuokravakuus voidaan myöntää myös silloin, kun toimeentulotukilaskelma on ylijäämäinen eikä toimeentulotukioikeutta synny.
Lisäksi muutolle täytyy olla toimeentulotuen näkökulmasta perusteltu syy, jotta vuokravakuus voidaan myöntää. Näitä syitä voivat olla esimerkiksi asunnottomaksi jääminen tai asunnottomuuden uhka, erotilanne puolison kanssa, työ- tai opiskelupaikan saaminen toiselta paikkakunnalta tai perhekoon muutos. Perustelut muutolle pitää ilmoittaa vuokravakuutta hakiessa hakemuksella. Vuokravakuuden käsittelemiseksi Kela tarvitsee joko asuntotarjouksen tai vuokrasopimuksen. Muista siis toimittaa jompikumpi vuokravakuushakemuksen liitteeksi. Ilmoita hakemuksella, saako Kela olla tarvittaessa yhteydessä vuokraantajan. Joskus asuntotarjousta tai vuokrasopimusta koskevaa tarkennusta tarvitaan, ja silloin lupaa olla suoraan yhteydessä vuokranantajan nopeuttaa käsittelyä. Kun sinulle on myönnetty vuokravakuus, muista toimittaa vuokravakuuden maksusitoumus vuokranantajalle. Myös Kela voi toimittaa maksusitoumuksen suoraan vuokranantajalle, jos annat siihen luvan. Luvan voit antaa esimerkiksi hakemuksessa, sille varatussa kohdassa tai suullisesti ollessasi Kelaan yhteydessä. Vuokrasopimus pitää allekirjoittaa vuokranantajan kanssa ja se pitää toimittaa Kelaan. Hae asumistukea heti, kun sinulla on allekirjoitettu vuokrasopimus. Hae myös tarkistusta toimeentulotukeen, mikäli olet saanut siitä päätöksen ennen asunnon saamista ja vuokraa ei ole toimeentulotuessa vielä menona huomioitu. Huomaathan, että Kela ei voi huomioida vuokraa toimeentulotuen menona ilman allekirjoitettua vuokrasopimusta. Kela voi maksaa toimeentulotuen vuokraosuuden suoraan vuokranantajalle. Se on hyvä vaihtoehto asumisen turvaamiseksi. Tämän pyynnön vuokranantajalle maksamisesta voi tehdä hakemuksessa sille varatussa kohdassa tai suullisesti ollessasi Kelaan yhteydessä. Seuraavaksi kerromme yleisestä asumistuesta. Myös vankilassaolon aikana asumistukea saattaa olla mahdollista saada. Jos yksin asuva joutuu vankilaan, asumistukea maksetaan 6 kuukauden ajalta, jos asumismenot edelleen vankeusaikana jatkuvat. Ilmoita kuitenkin vankilassaolon aika Kelaan ja varmista, onko asumistukea tarve tarkistaa. Perheellisen pitää aina ilmoittaa vankeuden vuoksi muuttuneesta tilanteesta asumistukeen. Saadaksesi asumistukea pitää olla voimassa oleva vuokrasopimus. Sopimuksesta täytyy ilmetä vuokranantajan tiedot, vuokralaisen tiedot, asuntotiedot, vuokrasopimuksen laatu eli sopimuksen kesto, vuokrasopimuksen alkamispäivä ja sekä asukkaan että vuokranantajan allekirjoitukset. Kela tarkistaa oikeuden asumistukeen kerran vuodessa eli vuosittain tehtävällä vuositarkistuksella. Tarkistaminen on lisäksi tarpeen aina, kun tilanteesi muuttuu, esimerkiksi kun tulosi muuttuvat, asuntosi vaihtuu tai joudut vankilaan. Vuositarkistuksen ajankohta voi sattua vankeusajalle. Näin haet yleistä asumistukea. Hakemus kannattaa tehdä mahdollisimman pian, viimeistään kun sinulla on allekirjoitettu vuokrasopimus. Voit tehdä hakemuksen valmiiksi myös ennen vuokrasopimuksen allekirjoittamista, jos asunto on jo varmistunut. Hakemuksen liitteeksi tarvitaan aina voimassa oleva ja allekirjoitettu vuokrasopimus. Hakemusta ei voida käsitellä ilman sitä. Mikäli sinulla on omistusasunto, hakemuksen liitteeksi tarvitaan selvitykset sen kustannuksista. Esimerkiksi pankin todistus asuntolainan määrästä ja korkoprosentista sekä tositevastikkeen määrästä. Asumistukea ei voida myöntää vajalle kuukaudelle. Asumisen tulee siis kestää vähintään 1 kokonaisen kalenterikuukauden, jotta asumistukea voidaan myöntää. Myös asumistuen Kela voi maksaa suoraan vuokranantajalle. Se on hyvä vaihtoehto asumisen turvaamiseksi. Tee pyyntö vuokranantajalle maksamisesta esimerkiksi hakemuksessa sille varatussa kohdassa tai suullisesti ollessasi Kelaan yhteydessä. Kun asunto varmistuu, muista tehdä osoitteen muutos. Sen voi tehdä Digi- ja väestötietoviraston verkkosivuilla tai lähimmässä postissa.
nyt saat tietoa työttömyysetuudesta. Vankeusrangaistusta suorittavalla ei ole pääsääntöisesti oikeutta työttömyysetuuteen. Ilmoittauduttuasi työttömäksi työnhakijaksi TE-palvelut antaa työvoimapoliittisen lausunnon työnhaustasi. Kela tekee päätöksen oikeudesta työttömyysetuuteen TE-palveluiden lausunnon perusteella. Samoin toimii työttömyyskassa, joka käsittelee työttömyysetuuden, jos kuulut johonkin työttömyyskassaan. Jos sinulla ei ole ammatillista koulutusta tai korkeakoulututkintoa, sinulle asetetaan 5 kuukauden odotusaika. Odotusaikana ei yleensä ole oikeutta työttömyysetuuteen. Pidä odotusajasta huolimatta työnhaku voimassa ja edistä omaa tilannettasi TE-palveluiden kanssa. Jos saat työtä tai osallistut johonkin työllistymistä edistävään palveluun, odotusaika lyhenee. Työnhaun alkuun asetetaan työttömyysetuudessa yleensä 5 päivän oma vastuuaika. Tältä ajalta etuutta ei makseta. Työllistymistä edistävän palvelun ajalta sinulla on odotus- tai oma vastuuajasta huolimatta oikeus työttömyysetuuteen. Tässä vielä neuvoja, miten haet työttömyysetuutta. Muista ilmoittautua TE-palveluihin työnhakijaksi vapautumispäivästä lähtien. Voit tehdä ilmoittautumisen vähän ennen vapautumistasi etukäteen, mutta tee se viimeistään vapautumispäivänä, koska työnhakua ei saa takautuvasti voimaan. Hae työttömyysetuus Kelasta, jos et kuulu työttömyyskassaan tai jos ansiopäivärahan enimmäismaksuaika on täynnä. Suosittelemme tekemään työttömyysetuushakemuksen 5 omavastuupäivän jälkeen. Täytä hakemus kuitenkin ensimmäisestä työttömyyspäivästä lähtien, mutta jätä hakemus Kelaan vasta omavastuuajan täyttymisen jälkeen. Muista hakea myös lapsikorotuksen osuus, jos sinulla on alaikäisiä lapsia ja vaikka et asuisikaan heidän kanssaan. Myös puolison lapsista voit hakea lapsikorotusta, jos asut puolison ja hänen lapsensa kanssa. Lapsikorotus haetaan työttömyysetuushakemuksella täyttämällä kohta, jossa kysytään lasten tietoja. Kela voi käsitellä hakemuksesi sen jälkeen, kun Kela on vastaanottanut työvoimapoliittisen lausunnon TE-palveluista. Huomioi seuraavat asiat, jos sinulle on myönnetty työttömyysetuus. Etuuden ensimmäinen erä maksetaan 10 päivältä ja jatkossa 20 päivän erissä. Työttömyysetuutta maksetaan 5 päivältä viikossa, eli arkipäiviltä maanantaista perjantaihin. Toimita työttömyysajan ilmoitus 4 viikon välein, joka on 20 päivän maksuerän pituus. Kela maksaa työttömyysturvaa työttömyysajan ilmoituksen perusteella. Jos osallistut työllistymistä edistävään palveluun, muista ilmoittaa työttömyysajan ilmoituksella osallistumispäivät kulukorvauksen saamiseksi. Nyt kerromme terveyteen ja toimintakykyyn liittyvistä asioista. Terveydentilaa on hyvä pohtia jo vankilassaolon aikana, jotta saat oikeat etuudet ja pääset tarvitsemiesi palveluiden piiriin mahdollisimman pian vapautumisesi jälkeen. Jos et ole työkykyinen, varaa aika lääkäriin. Voit selvittää mahdollisuutesi päästä lääkäriin jo vankilassa ollessasi. Varaa aika lääkäriin kuitenkin viimeistään vapaututtuasi, jos et ole työkykyinen. Kela järjestää kuntoutusta kaiken ikäisille ja turvaa myös toimeentuloa kuntoutuksen aikana. Kuntoutus auttaa esimerkiksi elämään sairauden tai vamman kanssa. Kuntoutuksesta voi lisäksi saada tukea työelämään ja opintoihin palaamiseen tai niissä jatkamiseen sekä oman tulevaisuuden suunnitteluun. Jos et koe itseäsi työkykyiseksi, selvitä oikeus sairauspäivärahaan. Sairauspäivärahakauden aikana Kela tekee kuntoutustarpeen arviointia ja voimme ohjata sinulle sopivan kuntoutukseen. Sairauspäivärahaa voidaan myöntää 16-67-vuotiaalle, joka ei voi tehdä tavallista työtään. Myös työtön, ilman koulutusta oleva tai päihderiippuvainen voi saada sairauspäivärahaa. Pääsääntöisesti sairauspäivärahaa ei makseta, kun on vankilassa.
Sitä voidaan kuitenkin maksaa, jos on pidätettynä tai tutkintavankeudessa, vankilassa suorittamassa sakon muuntorangaistusta, yhdyskuntapalveluksessa suorittamassa nuoriso- tai valvontarangaistusta, ehdonalaisessa vapaudessa valvonnassa tai ilman valvontaa, valvotussa koevapaudessa tai jos on suorittamassa yhdistelmärangaistuksen valvonta-aikaa. Kela voi myöntää kuntoutusta kaiken ikäisille, jos sairaus tai vamma heikentää työ- tai toimintakykyä tai tarvitset apua tulevaisuuden suunnitteluun. Pääsääntöisesti kuntoutus perustuu lääkärin lausuntoon. Alle 30-vuotiaille kuntoutusta voidaan järjestää myös ilman lääkärin lausuntoa. Vankilassa olo ei ole välttämättä este Kelan kuntoutukselle. Kuntoutuksen myöntäminen vankilassa olevalle edellyttää kuitenkin aina yksilöllistä selvitystä ja neuvottelua vankilaviranomaisten kanssa. Ota kuntoutus puheeksi vankilan työntekijän kanssa. Kuntoutusrahaa vankilassa olevalle ei kuitenkaan yleensä voida myöntää. Kuntoutusta Kelan lisäksi järjestää myös muut tahot. Niitä ovat esimerkiksi työeläkelaitokset, kunnat, vakuutusyhtiöt ja vammaisjärjestöt. Päihdekuntoutusta Kela ei järjestä. Mahdollisuutta siihen kannattaa selvittää kunnan kautta. Kela voi myöntää kuntoutuksen ajalle kuntoutusrahaa. Kuntoutusrahaan saattaa olla oikeus myös muun kuin Kelan järjestämän kuntoutuksen ajalta. Esimerkiksi oikeus voi tulla päihdekuntoutuksen ajalle. Vankilassaolon ajalta kuntoutusrahaa ei pääsääntöisesti myönnetä. Syy tähän on se, että silloin on estynyt tekemästä työtään vankeuden eikä kuntoutuksen takia. Kuntoutusraha voi tulla myönnettäväksi kuntoutuksen ajalta, jos suorittaa rangaistusta avovankilassa, yhdyskuntapalveluna tai valvottuna koevapautena. Myös yhdistelmärangaistuksen valvonta-aikana oikeus kuntoutusrahaan voi olla. Seuraavaksi kerromme nuoren ammatillisesta kuntoutuksesta, johon hakeutumiseen ei tarvita lääkärin lausuntoa eikä diagnosoitua sairautta. Nuoren ammatillista kuntoutusta voivat hakea 16-29-vuotiaat. Nuoren ammatillisen kuntoutuksen tavoitteena on auttaa ja motivoida nuorta suunnittelemaan omaa tulevaisuuttaan ja löytämään suuntaa opiskelu- ja työelämään. Tämä kuntoutus voi tulla pohdittavaksi sellaisessa tilanteessa, kun ei ole vielä löytynyt sopivaa opiskelualaa tai työpaikkaa, tai opinnot ovat keskeytyneet tai vaarassa keskeytyä, tai siviili- ja asepalvelus on keskeytynyt ja on tarve saada apua tulevaisuuden suunnitteluun. Nuoren ammatillinen kuntoutus suunnitellaan aina yksilöllisesti ja tavoitteet määritellään yhdessä nuoren kanssa. Kuntoutuksen hakeminen on helppoa. Riittää, kun ilmaiset kiinnostuksesi kuntoutukseen Kelalle ja sen myötä Kela kartoittaa tilanteesi. Kuntoutukseen hakeutumista varten Kela haastattelee nuoren puhelimitse ja myös hakemus otetaan samalla vastaan suullisesti. Kela auttaa valitsemaan sopivan kuntoutusmuodon, joita on useampia. Nyt hieman tietoa eläke- ja vammaisetuuksista. Jos eläkeikä täyttyy vankeusaikana tai pian vapautumisen jälkeen, voit hakea vanhuuseläkettä jo vankilassa ollessasi. Vankeusaikana myönnettyä eläkettä aletaan kuitenkin maksamaan vasta vapautumisen jälkeen. Voit hakea työkyvyttömyyseläkettä, jos et ole työkykyinen ja sinulla on ajantasainen lääkärilausunto työkyvyttömyydestäsi. Voit pyytää mahdollisuutta selvittää työkykyäsi jo vankeusaikana vankiterveydenhuollossa. Vankeusaikana myönnettyä työkyvyttömyyseläkettä aletaan maksamaan vasta vapautumisen jälkeen. Eläke- ja vammaisetuksien sekä eläkkeensaajan asumistuen maksaminen keskeytetään pääsääntöisesti ehdottoman vankeusrangaistuksen alkamista seuraavan 4. kuukauden alusta lukien. Maksaminen puolestaan aloitetaan uudelleen vapautumista, koevapauden alkamista tai valvontajan suorittamista seuraavan kuukauden alusta lukien. Tämä kannattaa ottaa huomioon, jos vapaudut keskellä kuukautta.
Oletko elatusvelvollinen? Elatusvelvollinen on se vanhempi, joka on elatussopimuksen tai tuomioistuimen päätöksen mukaan velvollinen maksamaan elatusapua. Jos et maksa sinulle määrättyä elatusapua, lasten kanssa asuva vanhempi voi hakea elatustukea Kelasta. Kela siis tällöin maksaa lapsen kanssa asuvalle vanhemmalle elatustukea ja perii maksamatta jääneet elatusavut elatusvelvolliselta eli sinulta. Näitä perittäviä elatusapuja kutsutaan elatusapuvelaksi. Jos et pysty maksamaan rahatilanteesi vuoksi elatusapuvelkaa, voit hakea tilapäistä maksuvapautusta Kelasta. Maksukyvyttömyys voi aiheutua esimerkiksi vankeudesta. Jos maksuvaikeudet pitkittyvät vankilassaolon vuoksi, voi olla aiheellista muuttaa vahvistetun elatusavun määrää. Sitä Kela ei voi tehdä, vaan sinun pitää ottaa yhteyttä kotikuntasi lastenvalvojaan. Tässä jotain tietoa Kelan etuuksista ja palveluista. Muista, että Kela voi monella tavalla tukea erilaisissa elämäntilanteissa ja haluamme olla tukemassa rikoksetonta elämää. Elämässä mukana, muutoksissa tukena.